Front lever eli etuvaaka on liike, jossa roikutaan kroppa suorana vatsa ylöspäin, kyynärnivelet ojennettuna. Liike ottaa eniten leveisiin selkälihaksiin, lavanlähentäjiin, vatsalihaksiin sekä ojentajan pitkään päähän. Leveiden selkälihasten aktivoiminen liikkeessä on monesti suurin ongelma alussa, eli sitä kannattaa lähteä ihan erikseen treenaamaan, kuminauhalla tai sitten taljassa. Eli kroppa suorana, vedetään ensin lavat yhteen ja siitä lähdetään pumppaamaan kädet suorana. Tätä liikettä voidaan tehdä myös staattisena, eli vedetään kädet lähelle kroppaa ja liikutaan taaksepäin, jolloin vastus kasvaa. Tätä liikettä voidaan tehdä lämmittelyssä tai sitten erikseen ihan voimaliikkeenä. Voidaan käyttää paksumpaa kuminauhaa tai taljaa lisätä painoa. Sitten mennään siihen varsinaiseen front leveriin, eli staattiset liikkeet. Niitä voidaan tehdä joko kehon asentoa muuttamalla, eli helpoin versio on keräversio, sen jälkeen tulee avoin kerä, sitten yksi jalka suorana, sen jälkeen jalat haaralle, ja sitten se varsinainen front lever, eli kroppa suorana, jalat yhdessä. Noin. Sitten toinen tapa helpottaa on vastuskuminauhojen avulla. Ja tässä on kaksi erilaista tapaa. Eli toinen, laitetaan kuminauho takapuolen alta. Ja tässä taas hyvä asento. Ja siinä pito. Sitten toinen tapa avustaa vastuskuminauhalla. Tähän tarvii yleensä paksumman kuminauhan. Laitetaan kuminauha samaan tyyliin kuin leuanvedossa sitä tango ympäri. Sitten jalat kuminauhan sisälle ja siitä nostetaan vaakatasoa ja siinä isometristä pitoa. No. Sitten treenifrekvenssistä eli määrästä. Monesti kannattaa alussa varsinkin aika usein treenata. Tai itsellä esimerkiksi kun pari kertaa viikossa treenasin, niin ei oikein edistynyt. Eli kannattaa semmoinen 3-4 kertaa kokeilla, jos sillä lähtisi sitten etene paremmin. Siinä tapauksessa, jos tuntuu, että se liike jää jankkaa paikalla eikä kehity. Ja sitten noiden staattisten pitojen lisäksi kannattaa tehdä myös dynaamisia, eli nostoja ja laskuja. Ja niitä voidaan tehdä kanssa helpotettuna versiona, eli joko sitä kropaa asentoa muuttamalla, tai sitten vastuskuminauhalla. Ja niissä nostoissa ja laskuissa voidaan myös hyödyntää hitaita eksentrisiä, eli sieltä ylhäältä kun lähdetään laskemaan, niin lasketaan hitaasti alas, ja siinä voidaan myös pitää lyhyt isometrinen pito siinä vaakatasossa. Elikkä näin. Sitten loppuun vielä pari hyvää dynaamista tukiliikettä. Eli yksi loistava liike, front lever soutu tai front lever leuat. Elikkä siinä voi kanssa helpottaa sitä liikettä joko asentoa muuttamalla tai sitten vastuskuminauhan avulla. Ja mä teen nyt liikkeen keräasennossa. Elikkä tuossa tärkeää se, että pysytään oikeasti siinä vaakatasossa. Sitten vielä yksi hyvä liike, elikkä levytangon kanssa tai käsipainojen kanssa voidaan tehdä seisten tai sitten mahalleen penkillä maate. Elikkä nojataan eteenpäin tuolta suurin piirtein vaakatasossa ja sieltä lähdetään nostamaan levytankoa ylöspäin. Ja tuossa voi tehdä myös dynaamisia toistoja tai sitten isometristä pitoa siellä yläasennossa. Ja tässä on helppo lisätä
liikkeen haastavuutta sille, kun pistetään rautaa lisää tankoon. Ja noilla liikkeillä sitten lähdetään rakentelemaan sitä frontleveria. Ei muuta kuin hyvää reeniä vaan kaikille.